Ja täällä taas. Yritetään tänään voittaa se pirun minotauri. Se ei varmattamatta kyllä tuo ole helppoa, mutta no, you know. Hyvä, kun se ääntelee. Ei vissi ääntelekään, se oli noin. Meisi, että se ääntelee jo nyt, mutta ai. Saatanan säkit sentään. Sori, se on vaan nyt jo liian myöhäistä. Vissiin hyppäsin ekalla kerralla sen yli, mistä ne aktivoituu. No, käyhän se niinkin. Musiikki on hämärä. Tosin tää koko paikka on aika hämärä. Ai niin joo, mulla on se avain jo. Sokki. Joo. Mä olisin voinut periaatteessa kyllä lähteä tuolta heti, kun mä sain sen avaimen. Ehkä se on järkevämpi noin. Se on nimittäin aika vaarallinen. Tosi tää on ehkä vähän cheittaamista, mutta kun mä en ois varma, reagoiko se noihin iskuihin millään tavalla. Ehkä me nähdään se joskus uudestaan. Paikassa, missä mulla on enemmän tilaa. No. Mene nyt sinne. Thank you.
Aegis Catechumen, you have vanquished the Minotaur. Now it is time to venture deeper into the very heart of this... Actually, I haven't. Fuck. Fine, I'm going back. Steel yourself with faith, Father, Son, and Spirit. Tarttisin vaan ämmyksiä. Now I have vanquished the Minotaur. Mutta kyllä se vei helttiä. Ja ämmyksiä. Ja uusase. Mä oletan, että täällä on tarkoitus olla about... joo. Niinku minigani. Onpas täällä pimeetä. Missä me ollaan? Niinku jossain... Is this a sewer level? Muuten melkein kuollut. Juu, ei. Some health would be nice. Trap. No, ei sinänsä. Kuinka mä en kuollut tuohon? Kuinka mä en kuollut tohon? How am I still alive? En ymmärrä! Oliko tää umpikuja? Oli. Tai no... Ei tää täysin turha reissu... Täysin turha reissu olla siinä, että mä saan armoria, mutta... You know... Healthi olis kans kiva. You know... Koska yksikin osuma, niin mä oon kuollut. Näenks mä tuolla perällä Näen. Persettä sain. Se crashas. Mä en tiedä miksi, mutta kokeillaan uudestaan. Ja nyt se toimii. Ei ymmärrä. Miksi kaikki ampuu? Miksi kaikki viholliset ampuu? Häh? Kenen helvetin luvalla? Mikä toi framerate oli?
Miksi mun framerate nousee 50 välillä? Häh? En mä antanut sille lupaa tehdä noin, odottakaa hetki. Mä en oo ihan varma mitä tossa tapahtui, mutta... Nyt tää on taas 30 fps. Shit. Kun ei olis varaa oikein ottaa... damagea, muuten mä joudun... menee takas sinne edelliseen mappiin. No, tulkaa nyt sit tänne. Jos ootte tullaksenne. Pitäis päästä niiden scrollien luo. Onks nää aggressiivisia? Mä en oo ihan varma, mutta ehkä mä en kokeile. Se oli avain, mutta mä haluan ensin sen armorin varmuuden vuoksi. Hyvä kun tää ase muuten toimii perseessä. Oikeesti täällä vedessä on piru hankala tehdä mitään. Mutta hei, mä oon hengis, mulla on hieman armoria ja mulla on healthi yli puolen välin, joten eiköhän me tällä edetä. Sitä mä en vaan tiedä, että... minkä oven tää avaa? Hah. Ilmeisesti toi tekee jotain pahaa noille sijoillekin. Ei täällä sentään oo ovea. Ei, tää on ihan umpiseinä. Joten... toi ei oo ovi. Joten mihin toi mahtaa me... tuolla vedessä on scrolleja. Why did I not notice them sooner? Tää olisi ollut paljon helpompi, jos... mene nyt pinnalle asti, perkele. No niin. Jähän huku jos vie hauan pöyhän. Oikeast tohon? Kuka murisee ja missä? Tuotte kuollu. Oh fuck, se muuten on tuohon. Älkää nyt pakottako mua uimaan tässä pelissä. Onko siellä joku? Ei. Se on hyvä, että demonitkin vetää vähän alla huagbaaria. Huh.
Hei. Mistä lähtien demonit on tarvinnut nuotioita? Oh fuck, tää on tasoloikkaa. Tuu kaikesta on vähän niinku ammukset loppu paitsi tästä. Tääkään ei oo kovin hyvä niinku ahtaispaikois. Ette oo tosissanne. Perkele. Mikä vittu tuo ääni on? Toi. Tai tuollainen. Onko se vihollinen vai? Mä tiedän, että tuolla on, mutta mikä siellä on? Off, off. Mikä? Ei tota ollut vihollislistassa. Näytti melkein ihmissudelta vai näyttikö? Joku, jos näistä grafiikoista saa selvää. Niin please kattokaa, mikä toi oli? Se näytti mun mielestä vähän ihmissurimaiselta. Mut mikä ihme se niinku loppuviimeksi oli? Mut se kuoli kyllä helposti. Toi vaan niinku graafinen juttu, että tuolla on reikä vai? Vissiin. Sinne olis varmaan voinu ampua täältä granaatin! Syvä kuttu. Perrrr! Well, that's fair!